Moi. Ennen intin loppuun mä pääsin kuulemaan Esa Saarisen luennon meidän aliupseerilinjalle. Esa Saarinen on filosofi ja varmasti yksi Suomen parhaista puhujista. Esa osaa luoda jokaiseen kuulijaan syvän kontaktin ja näin ollen se herättää tunteita. Mä pääsin luennon jälkeen haastattelemaan Esaa ja tällä videolla muutama näistä kysymyksistä. Jos pystyisit pystyttämään tällaisen ison tienvarsikyltin minne tahansa, mitä siinä lukisi? No ainakin yksi on musta, että life is good. Ja sitten toinen on just tämä lause, mikä usein on mun luentojen aluksi yhtenä tässä peruslausena, siis se, joka sanoi, että jokaisessa ihmisessä on semmoista hyvää, mikä vaan tähän mennessä ei ole saanut tilaisuutta tulla esiin. Ja ehkä kolmas lause on se, että ajatuksellisesti, että on mahtavaa olla suomalainen. Entä mitä kirjaa oot suositellut tai antanut lahjaksi eniten? Mä annan koko ajan ihmisille kirjoja. Mähän olen kirjojen mies siinä mielessä, että mä uskon kirjoihin muotona. Ja myöskin, jos mä ajattelin sun salainen ase-kysymystä, niin kirjat on yksi mun salainen ase. Mutta myöskin siinä vähän, mä en tiedä, onko se nyt suositus mahdollista sitä kautta tässä muodossa esittää, mutta mähän uskon myöskin kirjojen lukemiseen välähdystekniikalla. Että niin kun sen avaa jostain, sitten lukee hetken aikaa sitä. Onko tämä aika harvoa luen koko kirjaa? Mä luen kirjoja kaiken aikaa. Mutta sitten seuraa, että myöskin kun mä olen innostunut kirjoista, niin mä en niin anna niitä kirjoja. Et yksi sellainen ihan mahtava kirja, semmoinen, onko se nyt Ferrussi, se kirjoittaja nimi, mutta se kirjan nimi on Ystävällisyys suomeksi. Se on aivan uskomattoman hyvä. Ja tietenkin toi Thinking Fast and Slow, mitä se suomeksi onkaan, se ajattelu hitaasti ja nopeasti. Ja mähän myöskin suosin suomeksi lukemista, että vaikka siinä voi tulla pieniä epätarkkuuksia suomennoksen kautta, mutta monasti hieno finanssi tulee tunnevoimaisemmin, kun lukee äidinkielellä, myöskin tuollaisia tiedekirjoja. Ne on musta mahtava se Kahnemanin kirja. Mutta yleisesti ottaen niin se musta tärkeä pointti on, että ihminen uskaltaa tarttua kirjaan ja kirjoihin ja lähtee sukeltamaan niihin maailmoihin, mitä joku on sen kirjan muotoisena sitten kiteyttänyt. Koska se on se oma kasvu, sen hämmästyttävä mahdollisuus on se pointti. Mikä tällainen uskomus, joka sulla on, on muiden mielestä käsittämätön tai sitä eniten vastustetaan? No yksi sellainen uskomus, joka mulla on, ja mä en tiedä, kuinka paljon sitä vastustetaan, mutta mä oon huomannut, että se ainakin joskus herättää tavallaan oudoksuntaa, on se, minkä Kirsti Paakkana sanoi kerran, että toi Esa on siinä mielessä erikoinen kaveri, että kun sen mielestä jokaisessa ihmisessä on semmoinen ihanuuden siemen. Se on musta niin kuin mielettömän niin kuin kauniisti sanottu, että mä ajattelin, että olisikin niin kuin hienoa ja niin kuin noin ajatella, no oikeastaan mä ajattelenkin. Mutta mä oon huomannut, että kun mä sen vaikka ilmaisen näin tai peilaan tästä ajatuksesta käsin monia ympäristöjä, niin monet ympäristöt ikään kuin sisältää semmoisen sisäänrakennetun olettaman, että noin itse asiassa ei olisi. Ja myöskin monet puheen ympäristöt ja kielenkäytön ympäristöt ja hahmotuksen ympäristöt on semmoisia, että ikään kuin toi on jotenkin liian jotain runollista kieltä tai maalailevaa, mikä se onkaan. Mutta mä tässä uskon, että yksi kielen pointti on olla runollinen ja siinä mielessä värisyttää meitä. Ja toi värisyttää mua tuo ajatus. Mikä on niin paras sijoituksesi? Ja sijoitus voi olla nyt aikaa, rahaa tai energiaa. No paras sijoitus oli se, kun mä sijoitin Pipsan niin kuin iskemiseen niin kuin hirveät effortit. Ja siis se kesti melkein 2 vuotta. Ja sitten se niin kuin loppujen lopuksi johti tulokseen. Mutta kyllä se oli niin kuin melkoinen vääntö.
Et jos ihminen löytää elämän kumppani jonka kanssa ja kautta ja haastamana, niin voi myöskin niitä erilaisia omia itsepetoksen ja itsekyyden ja yksipuolisuuden muotoja lähteä laajentamaan, niin kyllä se on ihan valtava lahja, mikä elämässä voi saada. Mutta se edellyttää sitä, että sä oot myöskin valmis sitten sukeltamaan, vaikka tässä esimerkkitapauksessa tai tämän mun niinku investoinnin tapauksessa, niin semmoisen henkilön matkaa, joka on niin kuin suuri. Että se on sama kuin jos sä jääkiekkoina alat niin kuin pelata Saku Koivun kanssa, niin se on niin kuin eri juttu kuin jonkun toisen kanssa. Olisi niin kuin, että tavallaan ne sun heikkoudet näkyy niin kuin sillä lailla kirkkaasti, jos joku on niin suuri. Tähän niin liittyen voidaan ottaa viimeinen kysymys sitten, että mitä vinkkejä antaisit henkilölle, joka etsii tätä elämänsä kuningatarta tai kuningasta? No, musta erittäin tärkeä on se, että ettei mene niinku pinnan mukana liikaa. Et pinta on tietysti yksi ilmiö monien joukossa. Et kannattaa kehittää kykyä nähdä semmoiseen, no Pipsa käyttää ilmaisua sisäinen kauneus, toisen ihmisen sisäiseen kauneuteen. Ja sitten sitä kautta myöskin sitten siihen suuntautuen, että et se on yhdessä suoritettu matka, minkä kuluessa se itse niin muutut, koska ihminen kuitenkin monessa suhteessa on vaistomaisesti itsekäs. Ja lisäksi voi olla monia sellaisia systeemi- yksitasoisia automaatioita, jotka blokkaa pois sun kannalta sen, joka olisi itse asiassa sun elämän kuningatar tai kuningas. Ja sen takia sen pinnan läpi meneminen on musta se yksi avainpointti. Ja sitä kautta niin olla kiinnostunut, aito kiinnostus musta olemasta. Hyvä. Kiitos Esa, että tulit tänne tänään pitää luennon ja että suostuit vastaamaan muutamaan kysymykseen. Oli erittäin innostava ja kohottava. Kiitoksia. On joo täällä. Kiitos. Toivottavasti sait jotain irti. Mulle Esan kanssa jutustelu oli hieno kokemus ja siitä on mukava ammentaa inspiraatio omiin tekemisiin. Jos sulla joskus mahdollisi nähdä Esa livenä, niin suosittelen. Se on elämys. No, ainakin yksi on musta, että life is good.